Tomi, mitä? Se ihastunut vai? En tiedä! Tänä päivänä parisuhdetta niin kokeillaan pitkään ja sitten perheen perustaminen menee yhä myöhemmäksi. Ja parisuhde säilyy sen varassa, että kaksi ihmistä löytävät hyvän, syvän ystävyyden, rakkauden, arvostuksen ja ymmärryksen siitä suhteesta. Mä en tiedä, miten rakkaus on muuttunut, onko se muuttunut, mutta parisuhteet on varmasti muuttunut. Ennen vanhaan tehtiin. Ja jossakin päin maailmaa tehdään yhä edelleenkin tällaisia taloudellisia ratkaisuja, ja ne on parisuhteen niin kuin, kulmakiviä. Että se ei olekaan niinkään rakkaus, vaan ne on käytännöllisiä ratkaisuja. Ne ongelmat on ihan samoja. Ihmisten väliset ongelmat ja vuorovaikutusongelmat, ja ne pysyy, mutta ihminen tietysti muuttuu koko ajan. Tämä maailma meidän ympärillä ja meidän mahdollisuudet ja valinta ja vapauden mahdollisuus ja niin sehän vaikuttaa meihin. Ja myöskin se, että jos me asutaan kaupungeissa ja meidän moraalikoodistot on muuttunut ja muuta, niin jos ennen vanhaan mentiin naimisiin ja sitten kuoltiin yhdessä niin sanotusti, niin ihan jo senkin takia, että ei välttämättä maaseudulla tavannut ketään muuta, niin se ei välttämättä enää toimi niin.